Elikkä nyt ensimmäisessä osiossa on ihmissuhteet. Ihmissuhteet on tosi välillä vaikeat, välillä niin kuin semmoiset, mitä ei välttämättä aina ymmärrä. Toinen ymmärtää, toinen ei ymmärrä. Ne on tosi mutkikkaita ja semmoisia, mitkä voi olla syvässäkin umpisolmussa. Ja mä en ota itsellä on aina ollut tämän kohta 34 vuoden aikana ollut ihmissuhteiden kanssa tosi isoja haasteita. Ja myös pienempiäkin, mutta suuret haasteet on aina ollut. Ota muuta mehua. Että mä vaan sanon tämän näin, että omalla kohdalla ihmissuhteet on ollut haasteellisia, niin kuin mä äsken sanoin, mutta nyt viimeisin, olisiko nyt joulusta asti, mä oon paljon miettinyt ihmissuhteita ja minkälaisia, miten, minkä on niin kuin asian ja ihmisten suhteen mä teen mitäkin asioita ja nyt mä vähennän jotakin asioita tässä elämässä, niin kuin mitä mä oon ennen tehnyt. Ja haluan nyt erottaa niin kuin jyvät akanoista. Niin se on se. Mä katsoin, että oikeasti ketkä on niitä oikeita kavereita. Ja ketkä on niitä aitoja ystäviä. Ja ketkä on niitä niin sanottuja feikkejä. Niin nyt katsotaan kukaan, mutta niin kuin silleen tarkoitan, että mä katson, kuka pitää muistaa, että kellä oikeasti kiinnostaa, mitä mulle oikeasti kuuluu. Niin sitä tuli sanomaan vielä, että niin jäi siihen kesken tuossa, kun puhelinsoja piti lähteä. Niin nyt mä katson, että kuka on tosi ystävä, kuka on tosi kaveri ja kuka on feikki ystävä, feikki kaveri. Niin nyt saa nähdä sitten, että aika näyttää sen totuuden. Ja nyt että niin, että ketkä on aitoja ja ketkä niinku mätää munia niin sanotusti. Ja mitä mä olin sanomassa? Huomenta. Kello 5.40. Heräsin 5:00. Haluan nyt tehdä pitkän tauon jälkeen video. Keitin tuossa kahvia, aamukahvit, ja mä en ole oikeasti kyllä keittänyt aamukahvia moneen kuukauteen, jopa yli vuoteen, jos vuosikin riittää. Nyt ajattelin keittää aamukahvit. Lähden tuon, liikutaan nyt sokeria, että se liukenee tuonne aamukahvit. Tästä ei aamu kuulu. Tai ilta. Tai päivä. No nyt katsokin tuota. Heräsin kuule ilman kelloa. Mulla kello herätti puoli Ootapa nyt. Varttia vaille 6. Mä heräsin vartin yli 5. En tiedä. Ja kello oli jotain 1-12 pintaa, kun ei nukkua. Ihan hyvä tunne taas nukuttu. Näin kävin hakemassa tekemässä uudet verkkopaketun pankkisaan, kun se oli noin lukossa melkein 2 kuukautta. Nyt on uuden verkkopaketun tunnuksen. Sori vähän jumittaa, mutta eikö ihan normaaleja aamusta? Ai että. Tämä samalla sähköpostiin.
Joo, samalla eilen uusin Discordin Nitro kuukausimaksuja. Sitten ostin kuukaudeksi tilasin tuon Disney Plusan että saa katsoa Disney Plusasta. Pitää se katsoa, kun Deadpool ja kaikki muut hyvät on siellä. Muutakin hyviä on. Mistähän sä puhuis? Vähän itto, kun jumittaa taas ne aamusta. Koto on vähän piilentua. Ajattelin kuuma. Kuuma, mutta hyvää. Kahvi mustana. Kellä kaikilla on muuten Discord? Jos joku haluaa Discord, jos sinullakin on Discord, niin voi laittaa mulle yyveenä tai kommenttia Discordin sen nikki tai se, mikä se nyt on, koodi. Mä voin sen kaveriksi sitten. Tähän sä muuta. Battlebeatin keikkoja mä koko ajan kyttää, että jos olis täällä päin. Mutta nythän se lähtee kiertoille, niin se taas viivästyy. Mutta toivottavasti kesällä pääsis johonkaan joku pekeikalle sinne. Toivon tosi paljon, että pääsis tänä vuonna useammalla keikalla kuin kolmella. Ja hitto, kun mua ärsyttää tuossa Corollassa, tai ei Corollassa, mutta niin kuin siinä mä viime kesän liimasin niitä valostorien tarroja. Nyt katsokko näin lämpimät, tai noin plussankelit ollut ja nämä näin, niin osaan noita valostorien tarrojen kirjaamista aiko irrota. Ja yksi on itse asiassa irtonut ja toinen on irtoamassa. Näyttää niin pirun tyhmältä, että ajaa ensin työpaikalle ja ottaa jarrukliinille ja ottaa kaikki pois. Näyttää niin pirun tyhmältä, että puuttuu kirjaimia niin tarroista. Se on oikeasti pääasia, että Battlebeastin tarrat on pysynyt. Se on niinku pääasia. Se on kaikista tärkeä. Ai että. Battlebeast on yksi parhaimmista power metal-bändistä, mitä mä en tiedä. Toki kertoo se, että mulla on takalasissa Battlebeastin tarra. Sitten on ovisa on niinku takaovissa lukee bassa ja etuovissa lukee biisti. Niin molemmilla puolilla. Nokkapelttiin pitäisi ainakin tulla vielä yksi iso tarra. Se tulee nyt tänään kesänä, ettei laavilla pysty. Niin. Sitten semmoset on suunnitelmat ja niinku auton, Battlebeastin auton suhteen. Aiotteko jumittaa? Toivottavasti tämä vähän auttaa sen jumituksen. Siis todellakin pyytän kaikkia seuraajia, ketkä seuraavat tätä Rokkari 1989. Ja pyydän tosi syvästi ja nöyrästi anteeksi, kun en ole tehnyt videoita pitkään moneen viikkoon. Nyt ajattelin, kun aamulla heräsin aikaisin, että nyt mä teen. Nyt sanotaan, voisin vähän ajatella, että voisin ruveta tekemään semmoista My Day-juttua. Mutta totta kai se pitää harjoitella ja vähän suunnitella sen videon tekemistä, minkä tyylisen ja
mitä se tekee sun muuta. Tämä on mun ensimmäinen video monen viikkoon. Jaha. Jaha. Hyväkö, nyt on miinus yksi, niin taas on missä paikkeudulla, missä mä asun. Eli no voisin sanoa, että Kauhtisella, niin nollakelit oikeastaan. Niin on perun liukasta ja sitten osa heistä ei ole vielä hiekotettu, niin se on tosi mukava kävellä, tiedätkö, tennareilla, missä on pohja, tiedätkö, noissa seemiplanareissa, mitkä mulla on ollut 2 vuotta. Niin pohjan pitää mennä oikeasti siljaksi. Se planari on niin yksi kuuluisin niistä, että kun niissä on niin karkea pitävä pohja, niin 2 vuotta nyt on ollut 2 vuotta, vai 3kin. Niin nuo planarit, niin pitää pohjalle vain vähän kulunut ja siljaa. Niin ei oikein taho pitänyt nää niin kuin ennen. Pitäisi jostaa joku paremmat kenkiä. Pitäisi katsoa vähän semmoisia erilaisempia kenkiä, mitkä kun mulla on turvakengät ollut nuo planarit. Pitäisi katsoa vähän parempia. Tai en tiedä parempia. Siis ne on perun hyvät, mutta voi tyyliä vaan vaihtaa eteen noista. En mä tee lenkkaritkaan. Joku, pitäis kattoo. Ajatteko tää kahvia on hyvä? En poinut kahvia mustana tässä milloin viimeksi. Nyt ajattelin juoda. Joopa se joo. Tai mitään. Nähdään seuraavassa osiossa. Moi! 3 viikkoa sitten mulle ostettiin kyllä verkkopankkitunnuksia vielä. Ja käytössään, niin mä siirsin yhden ystävälle tietyn rahasumman ja se osti mulle Valhalla, Assassin's Creed Valhalla ja siitä on 3 viikkoa. Niin tänään katoin justiin sitä noita. Sanokaapa nyt niinku tietoja. Niin total power level, eli pelattu aika tunneissa on 417 tuntia. Vähän yli 3 viikkoa. Sitten total progress, eli peliä pelattu 89% 3 viikossa. Ja sitten mitä mä olisin sanonut, sitten mä oon hankinnut samalla tavalla niin kuin tuo Valhalla, niin lisäosia. Ne mä oon pelun läpi. Ja nyt sä äsken söin tuossa vähän juustopaistia, kun piti vähän tankata näin. Ja nyt ajattelin tämmöisen videosta tehdä. Ja ehkä nyt, tai en tiedä. Vielä on pelattavaa 11%. Sen kun mä saan päätökseen, niin en tietää mitä seuraavaksi sitten, että ehkä tos vähän laittaa pelit jäihin tai jotain, mä tiedän. Mutta vähentää tää pelaaminen, oliko se viime viikolla? Ei paljon kuin toissa viikolla. Niin mä heräsin 5 aamulla. Niin 26 tuntia myöhemmin mä tallensin pelin ja lopetin ja menin nukkuun.
Niin, just niin, tämmöisiä ratoja, että mä oon niin hyvin helposti on mennyt se 12 tuntia peli ääressä. Ja totta kai siinä ohjella käynyt kaupassa sun muuta ja kaikkea niin muuta tehnyt. Mutta se vapaa-aika, mikä mulla on ollut, niin mä oon käyttänyt pelaamiseen. Ja ajattelin, että nyt mä oon aika hyvin saanut pelattua tuota. Ja, mutta kyllä pitää elämässä olla paljon kaikki, niin vaikka mitään muutakin kuin pelaaminen. Ei se pelaaminen saa olla se ykkösjuttu. Niin, vähän niin kuin innostunut liikaa vähän pelaamaan. Ja viikonloputkin on mennyt pelaamaan. Paitsi nyt tulevana viikonloppuna mulla on muuttohommia, en itse muuta, mutta muuttohommia kuitenkin. Ja voisi varmaan videoitakin tehdä siellä tai saa nähdä mitä tuleekaan. Ja sitten muuten Corollassa on muuten usein tuuliasin nyt. Että nyt on, mutta sitten mua ärsyttää siis aivan mielettömän paljon. Että nyt kato, kun on ollut plussakelejä ja sitten on vielä jäätynyt tai niin mennyt miinukselle ja sitten on taas plussakelejä. Niin nuo omat liimaamat tarrat, nuo valostoreen ja sun muut tarrat, niin ne rupeaa kirjaimet irtuaan. Niin en tiedä, että pitääkö niitä saa sitten ajaa onko hallia, irrotaan kaikki ja pyytää lisää tarroja vai sitten irrottaa, mikä on lähtemässä tai kirjaimpia puuttuu niistä ne tarrat ja pyytää valostoreilta lupaa, että kävisi teidättämässä tuolla Kokkolassa tarrat ja ne liimas, ne osaa paljon paremmin kuin minä liimata, niin tällaista vähän ajattelin, nähdään nyt. Mutta ainakin kahdesta tarrasta. Toinen tarrasto, yksi R on irtuomassa ja yhdessä isommasta tarrasta on V irronnut. Varmaan, kun tässä kun plussakelejä on ollut, niin se on liukunut. Se vesi oli liukunut sen tarran kirjan pois. Näyttää niin tyhmältä. Niin sanotusti melkein niin kuin sanoin jotain voimakasta, mutta en mä sanonutkaan. Tiedätkö niin, että se on tyhmän näköinen. Oikeasti pitäisi niin hommata paremmat tarrat ja niin näin, mutta pitää valostoreen kanssa vielä keskustella asiasta ja sen muuta. Tai ihan kauan meikä, kun rupeaa kevät tulemaan ja näin. Voi jättää ihanaa kevät. Menisi varmaan pari kuukautta vielä, mutta se on tosiaankin menee virunäkkiä menee pari kuukautta ja oikeasti. Mietin, että vaikka niin kuin ensimmäinen viikko, niin se on mennyt niin enää 3 viikkoa jäljellä. Sitten sen toista viikkoa on keskiviikko. Niin siinä on, että ei ole kuin muutama päivä, niin on puolessa välissä kuuta. Ja sitten taas 2 viikkoa, niin upsiläkekkaa, se on kuu mennyt. Sitten on vielä kuukausi vielä kevääseen. Ja sitten kun värkkää kaikkia, harrastaa kaikkia mahdollista, niin kuin mitä tykkää ulkona tai sisällä tehdä ja mitä vaan, niin se aika menee äkkiä, kun ei mieti sitä aikaa. Että aika menee niin kuin paljon nopeampaa, kun ei odota mitään. Että tekee kaikkia, niin kuin, että se ajatus on, niin kun sain sinne tekemisissä näin, mutta ei niin rupea miettiä, että hitto että tuon verran aikaa siihen ja tuohon. Niin, tai lasket päiviä, niin siis se menee pirun hitaasti. Mutta jos sä et odota mitään, niin se menee paljon nopeampaa. Tosiaankin tänä aamuna heräsin 5 maissa ilman kelloa ja keitin pitkästä aikaa kahvit kuuleja. En ole kyllä aamukahveja varmaan silloin viimeis, kun mä kävin salilla ja siitä on varmaan 3-4 vuotta. Ja nyt mä oon huomannut muuten tässä näin, että tämä OnePlus 6T McLaren niin sanotusti, niin rupeaa pikkuhiljaa vähän niin kuin tökkihän. Vaikka yleensä kun painaa niin kuin näin, niin tulee ilmoituksia näin, mutta nyt ei tule tuo sormenjälki tuohon noin. En tiedä, onko vanhurista asetukset, mä oon käynyt läpi, mutta ei löydy mitään. Mutta en tiedä, että onko tuoksi valehtelematta 4 vuotta vanha puhelin.
En tiedä sitten, että onko se T-sarjalainen vai norttilainen, niin sanotusti tuo OnePlusa se on. Mutta kun T-sarjalaisiin, mulla ei ole todellakaan, mulla ei todellakaan ole mihinkään varaa. Se maksaa melkein tonni se uusi. Mikä se on, 10 TV vaan, mutta onko se tämän tietä, onko se pakko olla se uusi? Se voi olla 8T tai jotain. Mutta en tiedä, aika näyttää, mutta hitto kun olen tässä töitäkin, niin voisi säästääkin uuteen puolimeen tai jotain. Tai ei näiden videoiden tekeminen ainakaan mitään noita raakasta vielä ainakaan. Pitäisi ihan videoiden tekeminen pitäisi olla paljon massiivisempaa sun muuta ja paljon enemmän sisältöä kuin tämmöinen yhdellä paikalla istumatta, kun ei vaan tiedäkö saa aikaiseksi mitään. Ja kun mä en keksi vaan tiedäkö mitään tuota videojuttuja. Mutta pitäisi varmaan oikein panostautua siihen. Mutta joo. Täällä on yksi miinus pakkasella ja äärin rapsakka keliin, vaikka yksi miinus pakkasella, mutta en ole tänään tai eilen tai tänään en ole käynyt auhtua, että minulla on aika vähän bensaa, että pitäisi käydä tankkaamassa, mutta en ole nyt siitä aika käynyt. Tässä vain pelannut tuota eilisiä tämän päivän. Tänään kävi aamulla ohjaaja. Tehtiin mikä se on, se tavoitesuunnitelma tehtiin ja puhuttiin niitä näitä noita. Ja tuota sitten tuota, tähän muuten puhuttiin. Lääkkeet mä join ja sun muuta. Että tuota, siinä se aamu meni ja tosiaankin 5-9 mä pelasin. Tai vähän ne ohjat tuli vähän ne 9 ja tuota. Sitten mä olin niitten kanssa ja näin. Keskustettiin ja sitten kun ne lähti, niin mä istuin takaisin koneelle ja nyt tullut siihen koneelle. Ja nyt mitä kello nyt on, takaisin tuosta mainitsin, kun mä laitoin tauolle vähän tällaisia peliä lopetin. Ja lämmittelin vähän ruokaa ja ajattelin tuossa samalla, tuota, että mä jotain videota voisi tehdä, mutta nyt mä tässä samalla teen. Tuota, videon sisältöä voisi kyllä vähän muuttaa. Että varmasti teidän seuraajista vähän olen ihan yksitoikkoista, kun mä istun tässä vähän ja pölypötä, että ei ole mitään toimintaa. Ja tai en tiedä. Pitäisi kaikkia hommata ja kaikkia hankkia, mutta ei ole paljon mitään rahaa. Vaikea se on hankkia. Hitto kun mulle. Mä en Jumalan keuta, niin kun mä ymmärrän, että mihinkä mä oon hukannut sen Roden video, mikä Rode on vireille single. Ei mä oon silloin, kun mä yhdessä vaan tuli siitä Ruotsin reissulta, niin ei samperi mistään. Mä tain, kun mulla on joku bussi jäänyt johonkaan vai mitään, mutta ei samperi mistään. Mä kaivoin koko kämpää ja auton, mutta ei mistään. Ja mulla on tuo Rode Video Micro Pro, Video Pro Plus, niin on käytössä ja se on pirun hyvä mikki, että jos joku haluaa oikeasti laadukkaan hyvän, niin tuo mono mikrofoni, niin tuo kannattaa oikeasti. Se on aika arvokas, mutta se on oikeasti jokaisen euroa arvoinen. Ja oikeasti voi kokemuksella sanoa, kun Rode oikeasti on muutenkin hyvä merkki. Niin sitten tiedä sitten että hankin varmaan Roden se vireellesi, mutta mä en ole vielä varma tämän homman, kun mä sinkle uudestaan vai sen Rode vireellesi kakkosen. Se on 2 mikkiä ja 1 lähete. En tiedä. Tää nähdään. Aika näyttää. Ja se näyttää sekin, että miten mulla on rahaa. Hito HD, eikö tämä oikeasti vaikeuttaa tää mun rahahommaa. Se on niin, mulla on niin samperin impulsiivinen käyttää rahaa. Ja heti kun saa pikkusen rahaa, niin heti pitää ruveta. Heti vielä kortti vinkua heti niin kuin hiiri loukussa. Ei se ole kiva. Ei yhtään kiva. Jälkeenpä otettuna niin se on ärsyttävä. Vähän, muutenkin on vähän rahaa, niin sitten pitää vielä ruveta. Sammakko vielä. Ei voi muuta sanoa. Mutta se on mun sairaus. Tai mä tiedän, ei se sairaus ole, kun se on niin kuin lahja, mutta tässä on lahjassa. Mä oon sanonut, että siinä on hyvät ja huonot puolensa. Ja se on niin kuin tasapainossa. Mutta välillä tuntuu, että se on tasapainossa. Että on niin kuin toispuolen painonsa ja se tosiaankin riippuu päivästä.
Että ei ole niin yksikään päivä ei ole samalla, ei todellakaan ole samalla. Jokainen päivä on niin omalla ainutlaatuinen, tietysti on erilainen. Ja toi yksi ensimmäinen päivä voi olla hyvä, toinen päivä voi olla haasteita jossakin asiassa enemmän. Kolmas päivä taas voi olla, että haasteita on niin paljon, että ei voimavarata jo riittää, että turhautuu ja sun muuta rupii ärsyttää ja sitten se on niin koko lopuuton kierre. Sitten kun mä sanoin vielä videolla vai sanoinko, että on tosi iso kämppä, isompi kämppä. Mä melkein samaan rahaa kuukausi, mutta pitää perua mä isolla kämpällä, kun mä oon yksinäinen ihminen, niin enpä mä mitään isolla kämpällä tee. Mutta se nyt saa unohtua sitten. Että. Energiajuomia mä en ole taas pitkä aikaa, monen viikkoon. Valehtelematta voi sanoa, että 2 kuukauteen en ole juonut tippaakaan. Eipäs vielä 2 kuukautta. Eikö oota? On 2 kuukautta. 2 kuukautta on mennyt, että mä en ole juonut energiajuomia tippaakaan. En yhtään. Coca-Cola on mennyt jonkin verran, mutta ei paljon. Nytkään mulla ei ole kyllä kaupina Coca-Cola, kun rupesin puhumaan ja katsoin tämmöisiä pöydällä näitä näin. Rupesin oikeasti, että olisi kaikkia Coca-Cola. En mä nyt jaksin vielä. Mä ostan sitten, kun mä oon muutakin meidän kauppaa, kun pitäisi varmaan huomenna tänään tai huomenna käy kaupoilla, niin ottamassa vähän Coca-Cola ja ruokatarvikkeita, iltapalaa ja aamupalaa, niin voisin samalla ostaa vähän Coca-Cola. Miten mulla ääni alkoi mennä? Ai että. Nyt tämä tuli tähän noma. Osaanpuhua.com kautta opetele perkalle. www.osaanpuhua.com. Ei muuta kuin aakkoskirja Aapinen takaisin käteen, jota lukee, jos ei osaa puhua. Tai puheterapia. No, miettikää nyt sitä, että kun pääsee on 1 000 000 asiaa, 1 100 000 asiaa yhtä aikaa, niin kun mietinnässä ei yhtä teet, niin se on yksikin ääni tai joku naraus tai joku, niin kuin, tiedätkö se, tuo keskittyminen on, tiedätkö, niin kuin sormien napsauttamalla aivan niin kuin rikki ja sä keskityt aivan tiedätkö muuhun, mitä sä oikeasti teet, niin se tuo mulle päivittäin suuriakin haasteita. Se nyt liittyy totta kai tämän toisen asteen ADHD:hen, mikä minulla on. Ja ADHD on 3 astetta. Niin 3 asteen portaikko, niin mulla on 2 aste. Ennen mulla oli hyvä, mutta nyt se on pahentunut 2. En tiedä sitten, että muuttuuko se vielä vanhempana 3. vai mitä, mutta aika näyttää. Kun ei voi tietää tulevaisuuden teitä, vaikka olisi kuinka kristallipallo, tietysti mitkä tarotkortit, niin ei voi tietää. Enkä mä kyllä niihin luota yhtään, en sampeliin. Tässä varmaan kohta taas mennä vessaan nuo sivut taas seivotaan partahöylällä laittaa partavaahtoa tänne näin ja höylätään. Ja nyt ensimmäinen terä meni jo tylsäksi, tai vaikka mä tein näin, ei lähtenyt mitään, niin nyt vaan jo uuteen. Ja hyvänen aika, 1 terä maksaa 10 €. Mutta sitten kuitenkin se tasapainottaa se, että oliko se halpaa lisää kaustisella vai muutenkin yleensäkin halpaa lisää, niin 3 semmoista vaihtoterää, niin se oli mun mielestä 20, eikö se oli. Niin kuitenkin se on, että välillä 2. Eikö sä saat 2 hinnalla saat 3? Jos mä muistan väärin. Muistan väärin. Hyvin sä vedät, Frank. Niin ne muistan oikein, niin se oli mun mielestä 20, kun oli 3 terää. Tässäkin hankkia. Mutta kun tuo ruokateli, mikä mulla on halpa, niin se on 100 € 2 viikkoa, niin muutenkin vähän tiukalla, niin pitää vielä nekin hankkia. Mutta joo, tällaisella taas. Mä teen taas. Tämä oli 1 video siihen. Seuraava
keitellään jo täällä. No niin, terve. Tämä on siis tämän koko videon kolmas osa. Ja mun piti eilen jo illalla tehdä, mutta mä oon nyt unohdin. Ja sitten kun mä muistin sen, niin nyt oli niin, oikeasti mä olin niin väsynyt ja että ei jaksanut, niin mä ajattelin tehdä nyt. Joo, ja nyt jos te ihmettelet, kun varmaankin ihmettelet, että miksi mä en ole videossa tehnyt, niin 3 viikkoa sitten mä hankin ystävän kautta Assassin's Creed Valhalla. Niin mä oon sitä pelannut tässä aika tiiviisti. Päivät ja välillä yötkin. Ja tässä katon justiin Ubisoft Connectista, niin mä oon 3 viikon aikana pelannut 429 tuntia. Ja mä oon siitä pelistä pelisisällöstä pelannut 89%. Että siinä ei paljon ole paljon mitään muuta kuin, ja on mä myönnän, että ei ole ollut videoiden tekoinspiraatiota, kun pelannut, ja sitten kun aikoo tämä masennus ja ahdistus, taas nämä lumet on sulanut täällä Kokkola lähellä päin melkein kokonaan, ja että tämä synkkyys, ja no kyllä tämä nyt yksinäisyyskin on tosi iso syy siihen, että masentaa ja ahdistaa välillä, että sen mä nyt sanon, ja ne nyt on vedänyt mielialat vähän alemmas, niin kuin tosi alhaalle ja soukemmalle, niin sekin aiheuttaa sen, että en ole tehnyt videoita. Mutta nyt tämä on tehnyt tehdä, ja mä toisessa päivänä aloitin tämä video niin osio, että tämä on ensimmäinen toinen oli samana päivänä, mutta tämä tulee 2 päivää myöhemmin. Kuitenkin. Mutta kuitenkin, niin nyt taas jatkan videoiden tekemistä. Mutta mä oon tosiaankin suunnitelmissa on videoiden ulkoasua tai semmoista tiedettä tyyliä ja sellaista teemaa miettinyt paljon, kun että seuraavat, jossain vaiheessa, kun tämä kevät tulee ja lumet tuu sulamaan, niin videot, yritän ainakin, että videot tehdään paljon enemmän muuhalla kuin tässä tietokoneen tai sohvan ääressä. Että ne olisi ulkona jossain muualla, ja sitten videoiden tekemiseen liittyen, niin kun tämä järjestelmäkamerahan on, eli tämä 90D on pääosin valokuvaamisen tehty, että se ei nyt oikein videoiden tekemiseen oikein ole tehty niin pääosin. Ja sitten mulla on vähän harkinnassa, että jos mä hommaan GoPro Hero 11 Black ja koko ne muistikortti, kun tässä eli 1 terabitin kortti, ja se maksaa kuitenkin aika hyvin, että vähän on tehty semmoisessa harkinnassa, tiedättekö, että mä myyn tämän järjestelmäkameran plus objektiivi, mikä on minun omia, mutta osa on lainassa, mitä mulla on, niin mä myyn tämän järjestelmäkameran ja sun muuta ja objektiivi, mikä on mun, niin kuin sanoin äsken, ja laukun ja jalustan sun muuta, mitä on, mutta mikrofonia mä en myy, koska GoPro 11 esimerkiksi saa semmoisen mediamoduulin, jonka ansiosta saa GoProhon liitettyä vaikka Roden mikrofonin, vaikka mulla on tämä Roden mikrofoni, tämä Videomic Pro Plus, kun niitä on kahta mallia, on Pro, sitten on Pro Plus, niin mulla on tämä parempi, niin sen liitän se siihen GoProhon, ja se olisi
se olisi vähän niin kuin enemmän videoiden tekemiseen. Ja olen tietenkin katsonut ihan niin kuin video, oikein Canonin videokameroita, mutta ne niin kuin sitten pyörii tuonnista 500 tuonne 31 000, niin ei ole mitään järkeä tai mitään käytännön, josta niin kuin mitään hyötyä sellaiseen laittaa rahaa, niin GoPro olisi varmaan ainut se järkevin tässä tilanteessa. Ja GoPro mä ajattelin hankkia muutaman mountin, eli jalustan, vai mikä se mountti onkin englanniksi, niin kuin suomeksi. Mutta kuitenkin mountti ja muutama akku, ja sitten siihen GoProon 11 muun muassa, eli saa semmoisen kuin max-lenssin, eli niin semmoisen laajakulma, niin sen mä hankin siihen. Ja varmaan nulla, jos mä myyn tämän järkkärin ja muistikortin sun muut, niin mä saan jalustan. Sillä rahalla mä varmaan saisin hankittua GoProon, niin kuin GoPro 11, eli kamera, laturi, 4 akkua, muistikortti, sitten max-lenssin ja sitten sen mediamoduulin ja muutaman muuntin. Ja nehän ei välttämättä, tarvi niin kaikkia kerralla, en mä sitä sano, mutta ainakin akut ja muistikortin ja se mediamoduulin, niin ne vaan, mutta jalustoja kyllä mulla on tuo Gorilla, mikä tuo Gorilla Pro, mikä tämä Gorilla Bot, niin se mulla on, se menee ja käy oikein hyvin GoProhon. Niin tämmöiset suunnitelmat on sen osalta, ja tämä päivä oikeastaan mennyt taas pelaatessa, ja on niin kuin aamulla heräsin, mitä se oli 10 maissa aalta, että mä teen videon silloin, mutta se jäi nyt tekemättä, mutta ajattelin, että nyt mä teen sen viimeisen video-osion, ja tässä mä nyt teen, niin kuin huomaatte, ja seuraavaan videoon mä annan vapaat kädet teille, että saatte tuon kommenttikenttään tuon alle videovinkkejä, aihevinkkejä, teemavinkkejä, kaikki niin kuin mitä videoon liittyy, niin saa laittaa ihan vinkkejä. Niin mä katson jokaisen ja vastaan niihin ja rupean harkitsemaan ja suunnittelemaan seuraavaa videota sen pohjalla. Tämä oli tämmöinen video, ei muuta kuin nähdä. Moi moi!